Täällä se on erilaista. Täällä se on poliittisempaa ja kaupunkiympäristöön tosi paljon sidottua. Ei liity oikein niin paljon luontoa siihen. Mun saamelainen identiteetti on vielä aika nuori. Ja saamelaisuus merkitsee mulle ystäviä, sitten yhteisöä ja jonkunnäköisiä luontoarvoja. Raikana sielu kaitan pieju saipa sämes vaitara. Vaitali hottenas vain mun vailahi taitaa. Aikahas tietu raitalassa vietusti aitalas taikala. Muut vois oppia saamelaisilta ehkä ajankäyttöä. Täällä on joskus liian hektistä. Näimme kielaisähte reutati muhto vahva ätte. Tajahussa jätte rätte. Pölleji ja pas rahkati lätte. Jellime ja välttä nähty nousta ja pikka.